Moi, mä oon Moi. Erkki E. Sinahka ja minä näytän teille nyt jumppaesityksen. Ihan perhettä perään. Hei. Toivi vähän huomenta sua. Ja sitten aloitellaan. Aloitellaan tällaisilla ihan yksinkertaisilla liikkeillä näin. Housia vähän nuorempaan. Yhteenhän ei 10 kappaletta pitäisi saada 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 ja 4. Sitten lähdetään mennään asentoon. Nyt kun mä jalkaa hieman ylemmäs ja näyttelen myös 10 liikettä näin. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Kuvaajat nyt hiljaa, että mä oon hyvin siellä työin makkara ja työin näitä ymmärrän tätä jumppaliikkeitä. Näin lähdetään ja sitten aloitetaan takareiden venitys. Kapteeni tuntuu tuolla niskasta. Ja tässä jatketaan näin ja meidän apulaispoika on hieman epäilevä näiden liikkeiden suhteen, mutta kun nyt katsotte tätä minun liikerataa, niin no siitä tässä jo 15 kappaletta. Sitten aloitellaan aivan tämmöinen mummipappa-stylilla venyttely näin ja niin mummipappa nuorena ajatellaan. Sehän on niin kuin, että yörytmiin kannattaa aina pitää, että yöllä nukutaan hyvin levätä. No ja sitten minä haluaisin ilmoittaa, että minä en hirveästi nyt jumppaliikkeitä harrasta, minä enemmän tätä kukkien keräilyä harrastan tätä ja edelleen niin 20 kukkaa, nimittäin juustokukaan ja ruskean ruusun. Niitä voitte käydä katsomassa minun museokeräilyssä, niin ne on erinäisiä kukkia. Oho. Mitäs vittua oli vielä kun vaatisi vielä? Otetaanko me yksi liike? No, jos se apulaispoika siihen näyttämisen vai niin? No niin tuleepa siihen vielä. Elikkä lähdemme tälleen jalat vähän levällään. Joo, vähän haarat auki. Vähän joo, haarat auki näin ja sitten lähdetään alaspäin. Teemme noin 10 kertaa kädet tähän oikein lantion viereen. Joo. Oikein hienot ja sitten tästä vähän tälleen, vähän lämmitellään ja sitten menemme vähän alaspäin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ja tähän voi jatkaa, ei kannata välittää tästä apulaispojan vuodesta, se kunnioitta se on. Se voi joo. Jatketaan liikettä vähän erilaisilla liikeradoilla. Ja sitten jos tähän loppuu jo apulaispoikasta, jos näyttää, niin sanotaan kuukauden seksiliike, mutta tähän on tämä Jari Sillanpään. Minähän olen tunnettu Jari Sillanpään poika, mutta minä kyllä häntä kuuntelen. Koska me ei sitä näyttää. No näyttäkää. Näyttäkää nyt. Tämä on niinku seksiliike. Minkälainen se olisi? Pysy tälleen ja no minä näytän, että tämä tässä on peeni ja tämä työnnetään tuhkaluukkuun näin. Tämä menee jonnekin nettiin. Näin. YouTube. Sitten nainen hienosti. Minä olen nainen, jonka pyllyssä tämä peeni, millä on käynyt. Se kannattaisi uittaa sitä suussa sitten, että se paska lähti siitä sitten pois siitä. Näin ja no tämä nyt on ornamentti, niin no, teidän peeniksen on niin äärettömän pieni, että eihän tästä saa edes lipahtua. Ja joo. Mutta kumppanin jatkaa. Sitten lopetettiin se kuvaus tässä.